tämän videon aikana käydään läpi kilpailua, erilaisia kilpailukeinoja ja yhteistyötä. Kaikilla yrityksillä on olemassa kilpailua. Kilpailu voi olla suoraa tai epäsuoraa. Jos vaikka pienessä kaupungissa on yksi elokuvateatteri, niin se kilpailu voi olla epäsuoraa, eli muutkin kuin se elokuvateatteri kilpailee niiden paikallisten asukkaiden ja vapaa-ajan viettäjien vapaa-ajasta. Eli siellä voi olla teatteria, kuntosalia, kahvilaa, ja ne kaikki on vähän kalastelemassa siellä samalla markkinoilla, eli ihmisten vapaa-ajalla. Voi toki olla, että se kilpailu on myös suoraa, ja kaupungista löytyy toinenkin elokuvateatteri. Kilpailu ei ole aina pelkästään pahasta. Ensinnäkin kilpailu monesti kirittää vähän sitä omaa toimintaa, auttaa kehittämään omia tuotteita, omia palveluita ja auttaa ajattelemaan vähän, että onko ne omat tuotteet ajan tasalla, mitä muuta sinne markkinoille voitaisiin tarjota. Ja esimerkiksi uusien alojen kohdalla tai uusien tuotteiden kohdalla, jos on tosiaan jotakin hyvin uutta, niin jos markkinoilla on useampi yritys tai useita samankaltaisia tuotteita, niin se voi esimerkiksi auttaa sen tietoisuuden levittämisessä, että tämmöisiäkin asioita on olemassa, jolloin sitä kaikkea ikään kuin huomion herättämistä ja kiinnostuksen herättämistä ei tarvitse tehdä yksin. Ja sitten jos mietitään vaikka matkailua, niin ilman kilpailua esimerkiksi lappilainen matkailu ei välttämättä voisi kovin hyvin. Jos on kiinnostava matkailukohde, niin siellä pitää olla useita mahdollisia asioita, mitä se asiakas voi tehdä. Eli sillä pitää olla mistä valita. Jos isommassa matkakohteessa on vain yksi asia, mitä voi mennä tekemään, niin voi olla, että se karsii paljon matkailijoita ihan vain sen takia, että ei ole vaihtoehtoja. Eli kilpailua on aina, se ei välttämättä ole pahasta, mutta täytyy tietää, mitä ne kilpailijat tekee, että tietää myös, miten kilpailla ja kenen kanssa kilpailee. Ensimmäinen tärkeä asia onkin tunnistaa ne omat kilpailijat, eli kenen kanssa kilpailee, mistä kilpailee. Jos jatketaan tällä Lapin matkailun esimerkillä, niin Lapista löytyy useampikin kuin yksi joulupukki, mutta jos keskitytään vaikka siihen yhteen ja ainoaan oikeaan joulupukkiin, mikä siellä Korvatunturillakin asustaa, niin me voidaan toki ajatella, että se joulupukki kilpailee ainoastaan toisten joulupukkien kanssa, näiden ei niin aitojen joulupukkien kanssa. Tai sitten, jos ollaan, voisinko sanoa, vähän rehellisempiä asian suhteen, niin se joulupukkihan kilpailee mahdollisten asiakkaiden, lasten ja heidän perheidensä huomiosta myös muiden matkapalveluiden kanssa. Siellä on haskisafaria, siellä on lumiukkopuistoa, siellä on vaikka mitä talviaktiviteetteja, mitä voidaan tehdä. Niin kyllähän se joulupukki kilpailee myös näiden toisten matkatoimijoiden kanssa niistä asiakkaiden huomioista. Mutta jos mennään vielä vähän syvemmälle, niin se joulupukkihan ei oikeastaan kilpaile vain toisten paikallisten toimijoiden kanssa. Siinä vaiheessa, kun ulkomailla asuva mahdollinen perhe esimerkiksi miettii, että mitä lomalla voisi tehdä, niin voi olla, että se joulupukki kilpailee kaikkien muiden tämmöisten vaikka mielikuvitushahmojen kanssa ja heidän ympärillensä rakennettujen teemapuistojen tai kohteiden kanssa. Eli sitä kilpailua voi olla hyvin monenlaista ja hyvin monella eri tasolla. Onkin tosi tärkeää, että tunnistaa itselle, että mitkä on ne tärkeimmät kilpailijat. Voi olla esimerkiksi, että joulupukki hyötyy siitä, että alueella on niitä vähän siitä samasta kohderyhmästä kiinnostuneita muita tekijöitä, esimerkiksi haskisafareita tai jopa muita joulupukkeja, jotka auttaa levittää sitä tietoisuutta. Mutta voikin olla, että se pahin kilpailu löytyykin sitten vaikka sieltä Mikkihiirestä tai Disneylandista. Eli minkä kanssa oikeasti kilpailet, mikä on se tärkein kilpailutekijä siellä. Eli kannattaa olla vähän avarakatseisempi, eikä vaan ajatella, että ne, jotka tekee ihan samaa kuin sinä, on niitä kilpailijoita. Jos mietitään niitä asiakkaita, käyttäjiä, potentiaalisia käyttäjiä, niin heillähän on myös oma ostokäyttäytyminen. Riippuu tosi paljon siitä, mikä se teidän tuote tai liikeidea on, että millaisilla keinoilla teidän kannattaa kilpailla ja miten esimerkiksi ne asiakkaat siinä teidän tuotekategoriassa käyttäytyy. Voidaan jakaa tämä ostokäyttäytyminen esimerkiksi tämmöiseen 4 eri kategoriaan. Jos lähdetään tuolta polkupyörästä liikenteeseen, niin siihen koskee yleensä tämmöinen monimutkainen ostokäyttäytyminen. Silloin ne tuotteet on aika hintavia. Ne on myös keskenään yleensä aika erilaisia. Joko niissä tuotteissa itsessänsä on isoja eroja, brändien välillä on isoa eroa ja esimerkiksi siihen ostopäätöksen tekemiseen käytetään aikaa. Eli silloin halutaan etsiä tietoa, vertaillaan niitä eri vaihtoehtoja. Jos on tosiaan vaikka polkupyörä, niin halutaan ehkä käydä koeajamassa useampaa erilaista pyörää. Ollaan valmiita satsaamaan siihen ja mahdollisesti sitoutumaankin pidemmäksi aikaa. Sitten taas joku auton peräkärry, nekin on helposti vähän hintavampia hankintoja, mutta loppujen lopuksi niiden eri peräkärryjen välillä ei ole ihan hirveätä eroa. Ne on aika samanlaisia, niissä ei ole kauheasti teknisiä eroavaisuuksia. Eli silloin kyllä sitä tietoa kanssa vähän haetaan, mutta se ostopäätös saatetaan tehdä oikeastaan aika nopeasti.
voi olla, että tulee joku sopiva tarjous tai vain yksinkertaisesti sopiva hankintapaikka vastaan. Ja nyt on tarve ja tuosta niitä saa ja tuosta se hankitaan. Eli sitä aikaa esimerkiksi siihen vertailuun ei käytetä yleensä niin paljon. Sitten taas esimerkiksi makeiset kuuluu monesti tämmöiseen vaihtelunhaluisen ostokäyttäytymisen luokkaan. Eli me makeisten ystävät halutaan välillä kokeilla jotakin eri. Me ei aina osteta sitä samaa suklaalevyä. Voi olla, että me usein ostetaan se sama suklaalevy, mutta välillä me halutaankin kokeilla jotakin uutta ja erilaista, koska vaihtelu virkistää mieltä. Eli silloin tämmöinen niin kuin kokeilumahdollisuudet ja vaihtelun mahdollisuus on positiivista. Sitten on esimerkiksi tapaan perustuva ostokäyttäytyminen. Me ostetaan aina sitä samaa, vaikka margariinia, koska me ollaan totuttu. Me ei ehkä olisi kauheasti mietitty, että no onko niillä kauheasti eroa. Hinnoissa ei välttämättä ole kauheasti eroa. Ja me nyt ostetaan aina sitä samaa margariinia, koska se on meille helppoa. Eli on hyvä tiedostaa vähän, että mihin kategoriaan se oma tuote kuuluisi, koska sitten voi myös miettiä, että millä lähtee kilpailemaan. Esimerkiksi tässä kokeilunhaluisten kategoriassa niin kannattaa korostaa sitä, että tämä on jotakin uutta ja erilaista ja tehdä se kokeileminen mahdollisimman helposti. Tuppa maistamaan. Ja välillä voi olla, että sitä tuotetta pitää päivittää, vaikkei siinä ikään kuin olisi mitään vikaa tai että se ei ole mennyt vanhaksi, mutta vaan koska ihmiset haluaa välillä jotakin uutta. Vaatteethan on myös tämmöinen, että ei niissä yleensä ole mitään vikaa, vaikka me ostetaankin uusia. Eli me vaan halutaan vähän jotain vaihtelua siihen arkeemme. Sitten taas tämmöiset niin kuin monimutkaista ostokäyttäytymistä edellyttävät tuotteet, niin silloin kannattaa tarjota sitä tietoa siitä tuotteesta, ehkä sitä elämäntavasta, miten se linkittyy, miksi se on erilainen kuin ne kilpailijat, miksi se sopii just tälle kohderyhmälle paremmin kuin ne muut. Sitten taas joku margariini ja muut tämmöiset vähän, voisiko sanoa ilkeästi bulkkituotteet, niin kannattaa tehdä kokeilemisesta helppoa. Tarjoukset saattaa olla hyvä keino siihen, että no tuo on halvempaa, ostanpa tuon. Eli silloin välttämättä hirveästi tietoa ei kannata tarjota, koska sen tuotteen kohdalle ei pysähdytä niin pitkäksi aikaa. Sitten taas, jos on tämmöistä epävarmuutta vähentävää ostoskäyttäytymistä, peräkärryä ja muuta, niin kannattaa tehdä tavallaan, pienentää niitä riskejä, antaa sen verran tietoa, kun sinne uppoo, aika helppoa tietoa, ja vaikka sitten joku takuu tai tämmöinen saattaa toimia siinä ostopäätöksen kannustimena. Sitten kun on päätynyt siihen, että mikä on se oma tuote, millainen se on ja mitkä on mahdolliset kilpailukeinot, niin toki pitää myös miettiä sitten sitä omaa tuotetta itsessänsä. Eli paljon markkinoinnissa puhutaan niin sanotusta 4 P:stä, eli Product, Price, Place, Promotion, tuotehinta, myyntipaikka tai kanava ja mainonta. Eli kaikki nämä on niitä kilpailukeinoja, markkinointikeinoja, millä sitä omasta tuotteesta tehdään mahdollisimman kilpailukeinoinen. Eli tuote itsessänsä, tosiaan, että millaisia ominaisuuksia se sisältää se tuote, minkä värinen, kokoinen, kuinka kauan se palvelu kestää ja näin poispäin. Niillä on totta kai vaikutusta siihen ostopäätökseen ja kilpailuun. No sitten se hinta, ja tässä nyt hintaa pitää ehkä ajatella myös välillä vähän laajemminkin, mutta nimenomaan, että mikä on se hinta, onko se kilpailukykyinen se hinta, onko se kalliimpi, halvempi, miten se hinta muodostuu. No entä myyntipaikka tai kanava, miten sen saa mahdollisimman helposti sinne asiakkaan saataville sen tuotteen. Ja toki mainonta, eli mitä kanavaa kautta tavoitat ne asiakkaat. Nykypäivänä puhutaan paljon myös 4 C:stä, eli Consumer, Cost, Convenience ja Communication. Eli kuluttaja, tai pitäisikö sanoa enemmänkin kuluttajan tarpeet ja halut, ne kulut, eli mitkä on ne asiakkaalle aiheutuvat kustannukset, helppous, eli hankintamukavuus, miten helppoa se asian hankkia, ja kommunikaatio. Ja tässä on hyvä huomata, että mikä näissä isoin ero tämän 4P:n ja 4C:n välillä on se näkökulma. 4P keskittyy siihen yritykseen ja yrityksen näkökulmaan, kun 4C keskittyy nimenomaan siihen asiakkaan tai käyttäjän näkökulmaan. Eli mitä se kuluttaja sitä tuotteelta haluaa. Ei vain niin, että me viedään sinne markkinoille meidän mielestä aivan mahtava tuote, vaan meidän pitää pyrkiä tekemään sitä tuotteesta sellainen, että se kiinnostaa sitä kuluttajaa. No, mitkä on ne kulut? Tässä pitää myös ajatella sitä esimerkiksi asiakkaan aikaa, rahaa, vaivaa. Eli kokeeko se mahdollinen käyttäjä tai asiakas sen hankintahinnan itsellensä sopivaksi ja sen vaivan. Vaikka se olisi kuinka halpa, mutta jos sen saatavuus on heikkoa tai se pitää hakea kauhean kaukaa, niin voi olla, että se on liian vaivalloista hankkia. No entä sitten taas se helppous, nimenomaan se hankintakanavat helppous, eli tarviiko seistä päällä ja kävellä käsillä, jotta sen saa hankittua sen tuotteen. Esimerkiksi monesti verkkosivuilla välillä huomaa, että siitä on tehty liian hankalaa vaikka palvelun hankkimisesta. Eli pitää olla ensin lähettää
tarjouspyyntöä ja sen jälkeen olla itse hirveän aktiivinen, jotta saa hankittua sen tuotteen. Eli pitää miettiä, että se olisi mahdollisimman helppoa se hankinta. Vaikka se hinta olisi kohdallaan, tuote olisi kohdallaan, mutta jos se hankinta on hirveän vaikeaa, niin se jää hankkimatta. Ja sitten se kommunikaatio. Se, missä 4P:ssä puhutaan mainonnasta, niin 4C:ssä ollaan kommunikaatiossa. Eli se on kahden suuntaista. Ei pelkästään niin, että te kerrotte teidän kohderyhmille, että hei, tämmöistä mulla on ja tulkaa ja ostakaa, vaan myös niin, että te kuuntelette ja kommentoitte. Jos tulee palautetta, miten te reagoitte siihen palautteeseen. Jos tulee kysymyksiä, miten te reagoitte. Miten te saatte ne teidän kohderyhmät käymään keskustelua teidän kanssa. Eli yhdensuuntaisesta mainonnasta kahdensuuntaiseen kommunikaatioon tai jopa useamman toimijan väliseen kommunikaatioon. Miten kaikki suosittelijat ja muut toimii. Ja tämä on hyvin tärkeä havaita tämä näkökulma. Toki kun sitä liiketoimintaa tehdään, niin se oma näkökulma, yrityksen näkökulma on tärkeä, mutta kannattaa välillä pyrkiä nimenomaan astumaan sinne käyttäjäpersoonan oman kohderyhmän saappaisiin ja miettimään, että miten he sen teidän tuotteen näkee, miten ne ymmärtää, onko se hinta ja saatavuus heidän lompakolleen ja ajankäytölleen sopivaa, pystyvätkö he sen hankkimaan ja miten te kommunikoitte yhdessä toistenne kanssa. Ja nyt kun on puhuttu kilpailusta, niin puhutaan pikkasen myös yhteistyöstä. Eli maailma on, ei nyt täynnä yrityksiä, mutta maailmassa on todella paljon erilaisia yrityksiä. Ja osa niistä on teidän kilpailijoita ehdottomasti, olisi sitten hyvä tai huono asia, mutta osasta kannattaa tehdä yhteistyötahoja. Eli jos teillä on hyviä toisia yrityksiä, mihin teillä on jonkinmoiset suhteet, niin se voi olla teille varsinkin aloittavalle pienehkölle yritykselle niin kultaakin kalliimpaa. Silloin on esimerkiksi mahdollista tehdä isompia tarjouksia, mihin itse pystyisi, tehdä isompia kokonaisuuksia, toteuttaa jotakin sellaista, mihin omat osaamiset ja resurssit ei riittäisi. Eli pystyy monipuolistamaan tarjoamaan, pystyy jättämään isompia tarjouksia. Joissakin julkisissa kilpailutuksissa esimerkiksi saattaa olla tavallaan se budjettiraja, että kuinka iso toimija pitää olla, jotta voi jättää tarjouksen. Varahenkilöjärjestelmä. Jos te tarjoatte vaikka konsultointipalveluita ja te olette itse kipeänä, niin kuka teidät korvaa? Onko teillä verkostoissanne joku yrittäjä, jonka te pystyisitte sitten pyytämään paikalle, että hei, olen kipeä, onnistuisiko sun tekemään tämä keikka? Siinä tilanteessa ette ehkä sitten voita rahallisesti, mutta pystytte ehkä petaamaan hyvän asiakassuhteen tulevaisuutta kohden. Teihin voi luottaa, jos te olette itse kipeä, niin silti tulee tekijä paikalle esimerkiksi. Ja tässäkin taas esimerkiksi yhteistyötä, jos mietitään, niin voi olla, että huonekaluliikkeet ei sinänsä tee hirveätä määrää yhteistyötä keskenänsä, mutta ne haluaa olla siellä, missä muutkin huonekaluliikkeet. Koska muuten ne asiakkaat lähtee vaikka useamman 100 kilometrin päähän jonnekin Ikean ajelulle, missä valikoima on valtava, kun jos kaupungissa on muutama huonekaluliike kaukana toisistaan, eli niiden kiertäminen on hankalaa. Silloin se voi olla jopa yhteistyön muoto, että ollaan siellä lähekkäin toisiaan, jolloin voidaan toimia ikään kuin vähän isompana, vaikka oikeasti ollaankin pienempiä. Ja taas sama esimerkiksi Lapin matkailussa. Siellä on eri alojen toimijoita ja voi olla, että se Husky-safari-yrittäjä ei edes yritä tarjota ruokapalveluita itse. Hän ostaa ne ohjaa asiakkaansa viereiseen kahvilaan ja ostaa ehkä sieltä sitten ne itse tarvitsemansa ruokapalvelut omille asiakkaillensa myös. Eli pystytään keskittymään siihen omaan ydintoimintaan, mutta silti tarjoamaan vähän kattavampia palveluita omille asiakkaille. No mitä niistä kilpailijoista pitäisi tietää tai mitä niistä pitäisi ajatella? Aina kun lähtee suunnittelemaan sitä omaa liiketoimintaa pidemmälle, niin on syytä vähän benchmarkata, että mitä siellä kentällä tapahtuu. Benchmarkkaus eli vertailuanalyysi on yksinkertaisesti sitä, että te haette tietoa niistä teidän kilpailijoista, analysoitte, mitä ne tekee, missä ne on hyviä, mitä te voitte niitä oppia ja missä te olette mahdollisesti parempia tai erilaisia kuin teidän kilpailijat. Eli tiedätte, missä te menette, miten te itse asemoidutte markkinoille, miten kilpailijat asemoituu. Te voitte vähän katsoa, että missä esimerkiksi siellä markkinoilla on tilaa. Onko tietyt kohderyhmät jo hirveän kilpailtuja, mutta sitten siellä on vaikka kohderyhmiä, joille tarjontaa ei ole. Eli selvittäkää sitä kilpailutilannetta vähän niin kuin yleisesti, että kuinka paljon siellä on toimijoita, millaisia rahavirtoja ja myös sitten tosiaan se, että millaisia kilpailijoita kentällä on. Ja on tosi tärkeää tuntea ne omat heikkoudet ja vahvuudet ja myös se, että miten erottuu niistä toisista. Eli voi olla, että teillä on sellaisia heikkouksia, vaikka se yrityksen koko, mille ei voi mitään, mutta on myös sitten samalla, kun käy niitä kilpailijoita läpi, niin voi löytää sitten taas sellaisia vahvuuksia tai kilpailukeinoja itselle, mihin ne muut, mahdollisesti isommat toimijat ei sitten kykene vastaamaan. Eli te pystytte olemaan vaikka tosi pieni ja ketterä. Eli aina on syytä tehdä vähän benchmarkkausta, käykää läpi, millaisia kilpailijoita kentällä on. Ja tässä tietysti ensimmäisenä pitää vähän hahmottaa, että mitä ne teidän kilpailijat oikeasti on.
Eli ne voi olla sekä niitä saman alan yrityksiä, samankaltaisia yrityksiä, mutta mahdollisesti myös vähän toisen tyyppisiä yrityksiä, jotka kuitenkin kilpailee samasta resurssista, että esimerkiksi asiakkaiden rahasta tai ajasta tai jostakin muusta. Niin millaisia kilpailijoita siellä on, mitä he tekevät paremmin kuin te, huonommin kuin te, eri lailla kuin te. Eli aina ei kannata ajatella, tai ehkä useinkaan, että ainoa kilpailukeino olisi hinta, mutta täytyy olla perillä siitä, että mitä kaikkia kilpailukeinoja siellä käytetään, millä kaikella voitte kilpailla. Jos siellä on kovin monta samanlaista tuotetta jo, se voi olla, että te joudutte kilpailemaan myös hinnalla, mutta katsokaa myös, että millä te voitte erottua. Pääsettekö te jollakin lailla vaikka sitten sinne toisenlaiseen kilpailutilanteeseen, missä hinnan sijaan te kilpailette laadulla tai jollakin tuoteominaisuuksilla. Ja jos mietitään, että miten sitä benchmarkkausta sitten voi tehdä, niin helpoimmillaan se on sitä, että selataan toisten yrittäjien verkkosivuja, käydään katsoa, mitä he itsestänsä kertoo, millaista tietoa he antaa, onko saatavilla muita materiaaleja omista kilpailijoista, esitteitä, voitteko käydä jopa heidän liikkeessä piipahtamassa paikan päällä ja katsomassa. Ja melkeinpä kaikki keinot on sallittuja, mikä on laillista, eli katsokaa millaista tietoa on saatavilla kilpailijoiden omilla verkkosivuilla, vaikka taloustiedon sivuilla, keskustelupalstoilla verkossa, ihan siellä mahdollisessa fyysisessä toimipisteessä ja näin eteenpäin pois. Eli pyrkikää mahdollisimman kattavaan tiedonhakuun niistä kilpailijoista. Valitkaa 5-10 tärkeintä kilpailijaa ja katsokaa, mitä he tekevät ja mitä voitte oppia ja millaisia johtopäätöksiä sen oppimisen perusteella kannattaa tehdä. Kiitoksia.